Helvetti. Tarvitset apua? No ehkä vähän. Mitä? Painetaan syvemmälle vai? Joo, totta kai jalostamassa kiinni. Oottakaa, älkää vetää, kun mä yritän saada kiinni sitä elusta. Kohta ukko tipahtaa housut jäkätteen. Jumalauta. 40 kiloa, niin mä... Oota, älä vedä. Meillä on varppi kiinni, nyt vedetään. Tää hengittää. Perkele. Nyt ottakahan vetoa. Joo, varmaan koira vähänkin. Painakaa nyt jaloista vittu. Nää vaan valuu alaspäin. Hän vetoo niin. Jumalauta, näyttää tonne takas laske. Häh? En mä nyt enää takas tätä. Ei laittaa onnettiin. Ottakahan taakse. Ottakaa taakse päin. Oho. Saa vipua vaan. Kannatais mun vyökin varmaan vähän pistää kirjaa. Jumalauta, enää karkusta. Ei oo muuten pojat pii. 200 kiloa. Vetoo Pinjaa! Ihmiset persestä vähän nypit. Oi vittu, ja mun imako meni nyt. 3-kasilla, eikö se ole hyvä ammu? Oli, mutta kun ei käynyt keskellä silmiä päin. Ai niin, joo. Laaseri kohdalla. Mä painet sulla käsi täällä sen verran jännä tila. Sitten kun ei ollut kamera päällä. Tulee vähän niinku työvuosi. Nyt kun ne sahaa se toinen. Vai 4. Millähän elukalla nyt on?